kako ste ribli kad paša te paša kreta. Mitä vettua? Oho, tää mennä nauhalle, kato, tää on suora lähetys. Onko? On, kato, meillä on TV kanssa sovittu. Minä... No en ymmärrä suomea. Ymmärrä. Se me Venäjän TV. Kato, seuraan, kun tulet ylität rajaa, kyllä, niin sä, kyllä sä näet, kun ymmärtäkö te ei. Ottaa minut sittenkin nappaa siitä. Joo, ei ne ei otta, ne ei saa lähetys sut takaisin. 0,74, no kolikin väga hullu. 75 ütleme veel rahuldav, see on läbi. Kurat, kell peegeldab vastu siin. Kust on siin? Ütle 108 ole. Ei tahu ju võrdselt mõlemad sajad, aga ta on... Teine minutiga ja on tehtud, kurat. No. Paša, kanima nietu. See on Narvan poika toi. On. See on rajala kato. Terveisiä Narvan. No. Ja pitää venäläisten miinat purkat. Joo, ja haista vasta karvaa. 1.30.22 näet. Tää kyllä minuutti jälkeen kahden. Ära kurat, teille kun... Se on 1.78.